No niin, se olisi veksiboksi täällä taas. Nyt menen Topsuhopsun kanssa vähän seikkailemaan. Mennään kaikkien ojien yli ja silleen. Näette sit meidän matkaa, kuvataan kaikissa tietyissä paikoissa, mistä näyttää siistiltä. Joten esim. Nyt me yrittää just ojaa, joten me kuvataan se, joten ottakaa pikku hetki. No niin, me mennään tällaisen sillan yli. Mä mittasin tänään tuosta keskeltä, kuinka syvää tuossa on. Siinä on noin. Mä mittasin kepillä. Siinä mä mittasin koton, kuinka pitkä se keppi oli. Niin se keppi oli 1,20 metriä. Ja se, kun mä katoin tosta, tai se keppi oli hiukan yli 1,20 metriä, niin mä laitoin se tohon veteen, tohon keskelle. Niin se keppi upposi aika pahasti. Ja sit tossa on vielä mutapohja, niin me mennään Topsuhopsun kanssa siitä yli. Sano moi. Moi! Tällaista yli. Tää on aika vaikeeta. Mä katsoin vähän kyllä omiani jalkojani. Topi varo siitä, että et tiput tän. Onks siitä ihan pakko mennä? Et sä muutenkaan pääse yli. Tuu siitä, sä voit mennä vaikka polvilleen silleen siitä. Se on helpompaa. Topi hyvä. Varovasti vaan. Viimeinen metri. Joo, pääsit yli. No niin, nyt me jatketaan matkaa, joten näette pian lisää. Moi! Hei mit? No niin, minä kiipeän heinäpaalin päälle, jos sinne pääsen. Täällä tulee olemaan aina musta. Ai! Holy moly! No onneksi minä olen. Holy, tää on liian. On aika vaikea se leikkaa, mutta saa kyllä niin iso, että sä et pääse. Vähänkö täällä on siistiä? Ui kaikki. Mihin ne Veikko katos? Boksi. Ai sä oot siellä? Toki sinäkin voit tulla. Tule, jos haluat. Haluatko tulla? En mä tiedä, voin mä tulla. No niin, nyt minä syökin tänne jotenkin. Mutta nyt minä menen. Oottakaa pikku hetki. Minä lähden täältä vähän. Holy! En halua tippua tonne keskelle. Nyt minä lähden tänne. Oho, ei tästä kannattanut. Mutta mitä sinä nyt? Nyt mä menin tänne. Ihan väärää paikkaa meni. Holy mä päätin. Mitäs mä ajattelin tulla? Hyppäämään. No, on noin 4 metriä korkea. Tai 3. Siitä sä voit hypätä. Kyllä niin. No niin, meidän matka päättyi aika huonosti. Nyt tuon tuli paskaa eteen. Sitten mä kaaduin siihen. Siis jalat meni kakaksi. Topille ei onneksi tapahtunut mitään. Nyt me ollaan taas tässä sillalla aina Topi yrittelee taas, joten jos mä tulisin Topin perässä, niin se poksahtaisi. No niin, mä tuun. Holy! Kun sä lähdit, niin mä melkein kaadun. Mä en ihan polttanut. Ei tippunut. Mä pääsin. Joten tää video olisi varmaan tässä. Ensi videossa olisi veksiboksi täällä. Ja Topsuhopsu! Topsuhopsu tuossa. Se olisi veksiboksi tässä, joten se olisi ensi video. Moro!